Nyt mä kuvaan mun eka MSP-video. Ja siis olin just tekemässä tämmöstä arttia. Olin just tekemässä tätä arttia. Ja silleen. Ja mun pitää näyttää yksi tyyppi tässä videolla. Ja nyt tää on varmaan ihan fine. Noin. Eli noin. Tää oli aika nopea video. Ei voi mitään. Mikä tää on? Pakko katsoa. Tää. Mikä tämä onkaan? Apua. Tää on tää Pineapple. Ja joo. Mutta niin mun piti näyttää tää Elsur 08 tässä. Ja joo. Ja siis niin. Apu. Mä en tiedä mitä mä nyt tässä säädän. Mutta en ainakaan mitään järkevää. Hetki, nyt on siis sunnuntai. Ja huomenna on koulu, joka on ihan tyhmää. Joku lavas. Tänne on tullut jo. Onkohan ne samalta tyypiltä? Melkein. Okei. Eli, mutta tää alkuhöpötysvideo oli ihan sika lyhyt, mut ei voi mitään. Joten, no, hei hei.